näytteleminen. Hieno ammatti. Suosittelen. Ensin sä valmistut teatterikoulusta. Bailat pari yötä takki auki, kun oot saanut heti töitä joltain tutulta ohjaajalta ja ura on lähtenyt käyntiin niin kuin nousujohteisesti. Mut sen jälkeen ei tuukaan enää muita töitä. Ei tuu. Vaikka sä roikut kapakoissa ohjaajien pöydissä ja kyselet, että mitäs teillä on niin kuin työn alla. Ja sitten ne kertoo, miten niillä on kalenteri täynnä ainakin 4 vuodeksi. Ja sitten muistaa, että ai niin, siitä yhdestä jutustahan puuttuu näyttelijä. Ja sitten pyytää sä toista näyttelijää siitä samasta pöydästä ja sä istut siinä ja hymyillet typerän näköisenä. Pari vuotta pyörit Helsingissä ilman töitä. Keksit kaikenlaista kivaa tekemistä, ylläpitääksesi ammattitaitoa, jota et koskaan oikein ehtinyt hankkiakaan. Alat kirjoittaa näytelmää, joka ei tule koskaan valmiiksi. Ja leffakäsistä, jota ei tule 3 riviä enempää, koska se onkin yllättäen vaikeeta. Sun kaverit vie työt sun nenä edestä ja kun ne on työttömiä, ne juo sun rahat. Sähän olit vannonut, että sä et koskaan mene laitosteatteriin, mutta sit sä huomaat kohta soittelevas pitkin maakuntia ja kerjäät töitä. No sit lopulta Kokkolasta tärppää, saat 2 vuoden sopimuksen ja lähet rintarottingilla ottaa vähän vauhtia provinssista. No sähän sait sen pestin vaan siksi, että joku toinen luuseri ei enää kestänyt siinä talossa. Ensimmäiseksi sä paikkaat sen roolit jossain väsyneessä lastennäytelmässä ja elämää paskemassa musikaalissa. Siinä meneekin ensimmäinen vuosi kuin siivillä. Ja toinen ja 3. Pikkuhiljaa sä tajuat, että sä et tule koskaan nouseen edes Kokkolan kaupunginteatterin tähtikastiin, vaan vuosi toisensa jälkeen liimailet häntiä ja korvia ittees ja suunnittelet, että jos tekis jossain vaiheessa vaikka jonkun lauluillan tai monologiesityksen. No sit sä alat tietysti dokaamaan. Usein ja paljon. Äkkiä millään ei olekaan enää mitään väliä. Ja sitten jossain ensi-iltabileissä sä löydät itses lavasten varastosta nussimasta jonkun alkoholisoituneen näyttämämiehen 20 pullukkaa tytärtä ja tykkääväs siitä vielä. Se tulee sit raskaaksi ja sä oot just allekirjoittanut sopimuksen vielä 8 vuodeksi, kun ei ollut mitään muutakaan ja ei oikein viitti lähteä takas Helsinkiin, kun ei kukaan varmaan enää muista sua siellä. No sitten sä alat tietysti seurustella sen lihavan tytön kanssa, kun kaikki tietää, että sä oot sen lapsen isä, eikä pienellä paikkakunnalla voi oikein muutakaan. Te saatte toisenkin lapsen jossain vaiheessa. Ne lapset on käsittämättömän tyhmiä ja puhuu pienestä pitäistä hirveätä murretta, jota sä et mielestäsi puhu, mutta aina kun sä soitat sun kavereille Helsinkiin, niin ne väittää, että se on tarttunut sun puheeseen. Sä dokaat, koska se helpottaa. Joka ilta esityksen jälkeen lärvit, aamulla irtokorvat päähän ja hirveässä tutinassa esittämään päiväkotilapsille jotain saatana hauvaa. Se nainen on kauan sitten väsynyt kuuntelemaan sun itsesääliä. Viikonloppuisin sä työnnät mykkänä niitä pentuja kärryissä jossain maailmanlopun automarketeissa, kun se mielipuoli lihava ämmä ostelee sun kaljarahoilla ties mitä kylpytakkeja. Jossain vaiheessa et enää kestä sitä akkaa, etkä niitä pentuja, vaan otat eron. Sä oot niin dekiksellä jo, että sä et edes kehtaa kysyä töitä mistään muualta, vaan oot ihan kiitollinen, kun saat jatkaa Kokkolan kaupunginteatterissa. Sä oot vasta 35, mut sit alkaa alamäki. Sä unohdat repliikkejä. Ensin silloin tällöin ja sitten säännöllisesti. No työkaverit jeesaa tietenkin, mutta ne alkaa katsoa sillä vähän ymmärtävästi. Sitten yksi päivä sä et kännäilyn takia muistat tulla esitykseen ja se on sellainen mukaan, että se sitten syö sulta itsetunnon rippeet ihan lopullisesti. Sä pyörit 5, ehkä 10 vuotta siinä teatterissa täysin turhana jätkänä. Teet pelkkiä pikkurooleja, jätkä meinaa juomiselta selviytyä niistäkään. Ja joka vuosi siihen teatteriin tulee 2-3 nuorta näyttelijää, jotka on siellä se vuoden. Ja vähänhän kuluttua sä näet niitä televisiossa ja elokuvissa isoissa rooleissa, jotka ne tekee hyvin. Ja aina kun niin tapahtuu, niin päivä on pilalla ja sun on pakko juoda lisää. Sitten yhtenä päivänä teatterijohtaja pyytää sut huoneeseensa ja sä ajattelet, että
Se on varmaan potkut. Mut ei. Se onkin yhtäkkiä päättänyt laittaa sut ison rooliin. Just semmoseen, mitä sä oot aina toivonut. Se kysyy, että tuntuuko susta, että sä selviit tästä? Puristat sen kättä, kyyneleet silmissä ja sanot, että totta helvetissä, että kunnianhimoa löytyy. Ja nyt saatte sen nähdä. Lopetat dokaamisen kuin seinää, alat urheilee, treenaat repliikkejä aamusta iltaa öisinkin. Sitten tulee kesäloma, mutta sä et lomaile. Sä pyörit teatterilla itekses. Huutelet repliikkejä tyhjällä näyttämöllä. Ajattelet, että on sit teksti hyvin hallussa, kun varsinainen loppurutistus alkaa. No se vasta virhe onkin. Sä oot vetänyt liian monta vuotta viinaa ja yhden kohtauksen rooleja, etkä kestä painetta. Otat homman vähän liian tosissaan ja kilahdat. Pyörit Kokkolan torilla jossain rokoko-hepeneissä ja kuvittelet olevas kuningas Lear. Sut viedään autolla rauhalliseen paikkaan, kun sä pääset sieltä pois. Se ensi-ilta on ollut jo. Joku toinen teki se 2 viikossa. Sai vielä kehut päällä. No. Siinä vaiheessa sä alat tietysti ruinata, että se ruma ja lihava akka, joka asuu sun lasten kanssa, ottaisi sut takaisin. Mutta ei se tietenkään ota. Eikä ota kukaan muukaan. Niin sitten sä alat käydä huorissa. Ja sieltä sä saat kupan. Ja kun et sitä juopon itsetunnolla kehtaa mennä hoidattamaan, niin se syö sulta lopulta aivot. Ja sä kuolet sitten siihen. Että mietin nyt vielä.